Ja tämähän on niin yksinkertaisesti, että se kun latoo näitä päällekkäin vaan ja mättää kiinni ja kun leekoi laittaa. Tervetuloa Villa Aurinkoon, Heinolaan, meidän mökkityömaalle. Tässä rakentuu Honkarakenteen meidän unelmien hirsihuvila. Tänään alkoi tosiaan tontilla rakennustyöt. Perustukset oli tehty jo syksyllä ja nyt koko talvi odotettu, että täällä alkaisi sitten talo nousemaan, niin nyt tänään vihdoin sitten täällä ensimmäiset hirret on asetettu paikoilleen ja tästä se lähtee. Tämä tonttihan on länteen päin, eli tähän laskee ilta-aurinko ja tämä järvi on tosi rauhallinen ja kaunis ja erittäin kirkkaat vedet, että näkyy monta metriä syvälle, että hiekkapohja ja erittäin hieno paikka. Tähän kohdalle, missä näkyy nämä punaiset kepit, tulee sitten hirsisauna Honkarakenteelta. Tarkoitus, että saadaan samantyylinen malli kuin tuossa päähovilassa. Varmaan vähän kustomoitu ratkaisu. Tästä sitten suoraan kulku tänne järvelle ja tästä pääsee sitten laiturilta uimaan. Eli Honkarakenteen työmaa ja nyt kun tässä ollaan aloittelemassa hommaa, niin otetaan tavarat työmaalle ja katsotaan perustuksesta korot ja mitat läpi, että ne on kunnossa ja sitten katsotaan, että tavarat saadaan työmaalle kaikki ja sitten päästään aloittaa tosta. Laittaa ensimmäistä hirsivarvia paikalleen ja eli tässä on nyt sitten katsottu tää, ettei tää styroksi jää kovaksi tähän sokkeliin nähdä, että nyt kun aletaan hirttä laittaa tähän, niin jos tää styroksi on korkea, niin sit hirs menee tälleen kallelle ja sitten taas seinät kaataa ja se ei ole hyvä asia, niin täytyy aina työmaalla joka kerta katsoa, että pohjat on kunnossa ennen kuin aloitetaan, että se on tärkeää saada se lähtö suoraan ja ristimittaan se kaikki, niin sit onnistuu homma. Ensimmäiseksi laitetaan tähän tää raadonkaista. Tulee kiertää koko sokkelin tästä läpi, nurkat limitetään. Ja sitten taitetaan se tonne valuu ja sitten täällä on omat raadonputkistot tuolla alhaalla. Ja sitten tähän päälle se talotiiviste ja sitten siitä lähtee hirsivärvit nousee ylöspäin. No niin, nyt aletaan nostaa ensimmäisiä hirsiä paikalle ja siellä on valmistelut tehty ja sitten se alkaa nousee ylöspäin. Eli tähän ensimmäiseen hirteen pultetaan tällaiset hirsimutterit tänne pohjaan, mistä sitten saadaan kierretankojen kanssa kiristettyä 5-6 hirsivarvin välein hirret kasaan ja sitä kautta saadaan sitten se painumaton rakenne siihen. Ja nämä laitetaan, jokaiseen hirteen on valmiiksi tehtaan esiporattu upotukset näille, niin ne ei jää sitten kantaa tuosta sokkelista. Eli meillä on tollainen tartuntakoura, mikä omalla painollaan puristaa niin sen verran mitä on nostettavalla tavaralla painoa ja sitten joka toisen laskulla kun se laskee alas, niin se löysää kouran ja sitten taas kun nostaa, niin se puristaa kiinni. Ja on nopea ja joutuisa käyttää. Nyt ollaan tää ensimmäinen hirsivarvi saatu paikalle, niin sitten ruvetaan mitottaa tätä vielä tähän sokkeliin ihan ristimittaansa. Anna tulla Jokke vielä tänne päin. Tuo hirsi tulee noin 3 senttiä tosta sokkelista yli. Joo. No niin, 81 pitäisi olla sitten toi. Koura on kyllä ihan välttämätön peli tähän kun...
tärkeintähän siinä on, että ristimitta ja pohja on suoras ja sitten hirret alkaa nousee siitä suoraan eikä seinät ala kaataa mihinkään suuntaan. Ja sitten kun kaikki pohjat on kunnossa ja hirret nousee suoraan, niin se on hyvä kasata ja hirret käy paikoilleen ja siitä se sitten valmistuu. Täytyy päivän päätteeksi aina peitellä, ettei oo reijät täynnä vettä tai kun se jää tohon ponttiinsa ne vedet. Joo, no niin, tästä nyt nähdään, että kun 6 saakka kerettiin tänään laittaa ja 10 varvia tulee sivuseinille, on viimeiset hirret ja kyllä se aika pienellä nousee siitä ylös ja ei niitä mahdottomia sit mene ja tulee valmista pintaa, ulko- ja sisäpintaa. Nyt käydään läpi nämä hirsirakennuspiirustukset, että miten tämä hirsirunko kasataan. Eli tässä meillä on hirsikuvat ja tämä on pohjapiirustus siitä. Täällä näkyy aina seinälinjan kirjain, että tietää mikä seinälinja, eli K, niin se on tämä seinälinja, H on tämä seinälinja, J ja niin edespäin. Ja aina se, missä on toi kirjain, niin se pää on hirren ykköspää. Ja kun täällä tulee aukkoja, niin minä nyt vaikka näytän tosta H-seinän. Tukiputket on merkattu punaisilla, ne rautaputket mitä sinne hakataan. Tuolla näkyy pultit ja aina missä on välissä sitten toi ympyrä, niin siihen kohtaan tulee sitten se kiristetään se koko paketti. Ja sitten taas seuraavaksi ylhäältä. Sähköreijät näkyy noilla salaman merkinnöillä ja tuossa näkyy esimerkiksi, että se lähtee vasta 7 hirrestä eteenpäin. Tuolla on följärit, mitkä oikaisee seinän, sitten ne laitetaan lopuksi siihen paikalleen. Ja väliseinille on oma merkintä, mutta tälle seinälle ei taida väliseiniä tullakaan. Tää holkkia me ollaan itse sorvattu. Ei muuten sais noita putkia lyötyä. Joutuu vähän näitä omia työkaluja tekemään ja toi lekahan menee siitä rikki, kun sillä hakkaa ilman tot holkkia. Jos rautalekaltaan sakkaisi, niin se lyttää ton putken pään ja sit se ei mene tonne reikään loppuun asti. Sitten tohon pulttien kiristykseen, kun eihän näin pitkiä hylsyä meinaa mistään löytyy, niin ollaan hitsattu sit tää jatkovarrelliset hylsyt, että saa kiristettyä noin mutterit. Siinä on aika hyvä. Tästä tulee nostajalle paineita. Laskee. No tonne alimmaisten hirsien pohjaan laitetaan sellaiset hirsimutterit, johon nämä pultit tulee kiinni ja nämä kiristetään sitten tästä näin, niin se 5 varvin välein kiristää nämä hirret. Sitten seuraavat 5 varvia, kun saadaan tästä 10 varvi on ylimmäin, niin sinne tulee jatkot näille ja siinä on jatkomutteri päässä, millä se kiristetään tähän pulttiin ja saadaan taas tiukalle. Laitan 5 pinossa ja sit mulla on noin viirut tossa noin, niin nyt kun minä leikkaan tästä kasas nää poikki, niin tänne hirsien päihin tulee sit tällaiset laput, jotka estää sit taas tiivistää tän hirren pään
kun pontishan on itsessään tiiviste, mutta päässä kun ei ole mitään poikittaista, niin tää estää sen. Pienimmät hirret tietysti voi kantaa käsineenkin, mutta mielellään koneelle, kun se täällä työmaalla on. Tää hirsi painaa noin 30 kilometriä. Eli ei sit ihan kauhean pitkiä hirsiä enää viitti ylös nostella. Nämä nurkkatiivisteet, mitä jää yli tästä, niin ne käännetään sitten tänne ponttien päälle seuraavan hirren alle. Nyt nurkkaa laitetaan uretaani tiivistämään vielä sen nurkan, ettei sieltä tuu vuotoja. Tän kokoisessa talossa menee suurin piirtein tässä hirsien pystyttämisessä rungossa niin 2 päivää. Se ensimmäinen menee oikeastaan siinä, kun otetaan paketti vastaan ja mitataan ristimitat ja laitetaan tuohon sokkeliin kiinni noin ensimmäiset varvit ja toiseen päivään päästään sit oikein kunnolla pistämään hirttä. Ja tämähän on niin yksinkertaista, että se kun latoo näitä päällekkäin vaan ja mättää kiinni, että kun leekoi laittaisi. Siellä ei ole vielä uretaani eikä nidottu niitä lappuja. Noin. Ei tää nyt ihan niin yksinkertaista kuitenkaan ole, kun kaikki pitää tietää noi kaikki hommat, mitä tässä on. Paljon vaiheita kuitenkin. Tää nykyyn nollanurkka lamellihirsi, niin tässä on tää lohenpyrstösalvos, tai lukko tuolla nurkissa, mut sit ne pyöröhirret ja vanhat lamellit, niin niissä oli se salvos, että ne meni aina joka toinen seinä vuoron perään ja nousi puolivarvia aina kerrallaan, niin onhan se ehkä toisaalta nopeampaa pystyttää, mut en tiedä, tää on sit mukavaa, kun pääsee kiertämään koko talon varvit kerrallaan. Tällaisellekin seinänpätkälle niin tähän tulee 2 pulttia, mitkä tulee alhaalta ylös asti päätyihin ja tukiputket, noin 2 tukiputkea, joka toiseen hirteen lyödään tukiputket vuoron perään, jotka sitten sitoo sen seinän. Me ollaan 1,5 päivää nyt tässä kasattu ja muutama hirsi puuttuu vielä päältä, että saadaan noin viimeiset huomeen paikalle ja sen jälkeen me aletaan noita freimiseinän palkkeja ja freimiseiniä kasailee. Sitten päästään asentaa liukuoviin ja ikkunoit paikalle ja kattotuolit. Niin, tähän me tehdään freimiseinä, se lähtee tosta irrenpäädystä palkki siihen ja palkitetaan tästä tonne ja toiseen hirsiseinään kiinni ja se tulee ihan täysin lasiin, että siinä ei ole muuta kuin ne puupalkit, mihin se lasit tulee kiinni. Niin nyt me aloitettiin kasaamaan tätä hongan
Maisema Plus lasiseinää. Tää tulee palkeista kasataan ja sit siihen tulee lasit ilman karmeja niin paikalleen. Tänne palkkien väliin laitetaan massat näihin liitoksiin, että tiivistää ton vesi tiiviiksi. Paraneeko? Ne lasit kun ne on niin kuitenkin ristimitassaan, niin jos siinä on pienkin heitto, niin ne ei mene paikalle. Mut joo, saahan ton kuivanakin pois, mut siinä on vaan enemmän hommaa. No sille ei oo. Tonne reilusta ja vähän sit noin. Niin tässä lopussa putsaa nämä massat pois tästä, ettei ne jää näkyviin, kun nää on sellaisia kohtia, mitkä jää kuitenkin loppupeleissä näkyviin. Niin No niin, nyt saatiin nää pystypalkit tähän paikalle ja yläpalkki puuttuu vielä tosta ylhäältä ja nyt vielä vähän taljankaa oiotaan nämä seinät ihan suoraksi, että ikkunat sit kaikki on suorassa ja käy täydellisesti yhteen. Niin tuolta otettiin taljalla nyt puusta vähän tukea ja saadaan vedettyä nämä suoraksi. Siinä on sähköreikä, niin siihen laitettiin toi metallin tukiputki siksi aikaa, että saadaan vedettyä se suoraksi ja sitten otetaan pois se siitä, kun saadaan nämä jäykistettyä kaikki kuntoon. Nyt kun meillä on tää Maisema Plus-seinän freimirunko tässä kasassa, palkit laitettu paikalleen, ne kiinnitetään noihin hirsiin, joka hirtee tällaisella 300 intekille ja palkit toisiinsa 45 asteen kulmaa vähän pienemmillä intekeillä, 220-sille. Ja seuraavaksi tähän pitäisi alkaa sit laittaa laseja paikalleen. Ne on ihan pelkät lasit ilman karmei. Niihin vedetään silikoonit ympärille. Ja kun silikoonit on kuivannut, niin puulistat nätit siihen ympärille. Tää on tuplakierre ruuvi, niin se on tarkkaa, että toi keskikohta osuu tuohon saumaan. Mut eikö tot jaksa tot seinää kääntää? Ei vai? Joo, pakko varmaan vetää ennen kalunta pois. Niin, ei kun meinasin. Viimein palkki kun saatiin paikalleen, niin nosturi hajosi ja nyt täytyy lähteä viemään sit huoltoon, että tää päivä taisi olla tässä. Nosturi kun saadaan huollosta, niin laitetaan loput hirret paikalleen ja tän puolen freimi Maisema Plussa seinä siihen ja sit ruvetaan kattotuoleen pistää päälle ja nostetaan liukuovi ja lasit paikalleen ennen kuin aletaan kattoa tekee sit enempää. Alkaa olla viikko täys. Kuisti kun on valmis, niin me lähdetään viikonlopun viettoon. Voi, mut että...
Tänään pitäisi aloittaa toi peltikaton laittaminen. Tonne täytyy vähän telinehommia tehdä ensin. Viime viikko meni ikkunoit ja freimin laseja laitelles ja laitettiin ristikot ja aluskate ja ruoteet päälle. Siellä ylhäällä. Tossa. Oliko... Kaide on tuolla hangessa. No joo. Nyt nostetaan pellit katolle. Ja täytyy ottaa nämä muovit jo tästä alhaalla pois, ettei ne pyöri tuolla katolla sitä nää. Niin, viime viikolla kuvaaja ei ollutkaan paikalla ja mitä me nyt tässä ollaan saatu aikaiseksi, niin nämä Maisema Plusan lasit laitettiin ensimmäiseen paikalleen näillä väliaikaisilla tuennoilla. Tuo lasi kun on karmiton, niin sehän nostetaan imukuppien kanssa paikalleen ja yläpää ensin paikalleen ja työnnetään alareuna ja tiputetaan siihen. Niin se on siinä. Tähän lasin ympärillehän vedetään silikoonit, niin meillä on tapaan heti kun se lasi on laitettu, niin laittaa tää alareuna jo valmiiksi silikooniin, ettei se pääse kostumaan ja turpoamaan se puu sieltä alta. Sivut ja yläreuna me pistetään sitten myöhemmin ensi viikon aikaan, kun tehdään näitä viimeistelyhommia. Maisema Plusan jälkeen tuli noin ristikot ja kattotuolit, että saatiin sitten rakennusta vähän pressujen alle peittoon. Ei kastu torppa ja noin freimiseinät. Nythän tästä alkaa sisältä näkyä, miten valossa tää on, kun on toi Maisema Plus-seinä, vaikka ei ole minkään näköistä valoa täällä sisällä. Tää on nyt meidän 11. päivä työmaalla ja tästä nyt näkee, kuinka nopeasti tällaisen hirsitalon saa lämpöiseksi sisältä. Että ei muuta kuin höyryn sulku ja rimat kattoon ja puhallusvilla sinne ja vaikka väliaikaiset ovet, niin tännehän saa lämmöt sisälle jo. Pöljärit asennetaan heti hirsirungon jälkeen, ne oikaisee nuo seinät ja tässä tapauksessahan nämä kaikki jää väliseinien sisään vielä piiloon. Tässä valmis pinta on 11, eli se on suurin piirtein täällä korolla. Ennen valuu tää rätti nostetaan tähän ylös ja nidotaan kiinni, niin ei oo sit valu hirttä vasten. Joo, siinä oli ne mun työkalut.
3 viikkoa sitten me aloitettiin tää hirsirungon pystyttäminen ja parissa päivässä oli tarkoitus saada kuntoon, mutta tuli vähän nosturinkaan ongelmia, niin menikin sit muutama päivä ylimääräiseksi. Nythän tää olisi tässä näin ja on muuten viimeisen päälle siisti. Kolmen viikon homma ja viimein lista lähtee. Sammuttaa sen tuolla. Niin. Miten tekee tuo toisen? Yläriman. Nyt kun oli tää kuvauskin suunniteltu tähän pystytykseen, niin tietysti se nosturi piti hajota tässä näin, mutta onneksi saatiin kuntoon ja ihan hyvin maaliin tää homma. Runko kun oli pystys, niin päivä meni sen jälkeen siihen, kun laitettiin noi päätyelementit ja kattotuolit ja tuohon kuistin kohdalle ja ristikot tänne ja sit noi päätyräystäselementit vielä paikalleen, niin reivattiin noi kaikki pystyyn. Ja seuraava viikkohan meillä sit melkein menikin tuolla katolla. Tietysti noi ristikkojen jalat pystyjalat otti vähän aikaa, kun joutuu seiniin sinne rakentelemaan tosta paneelista, mutta viikon verran tässä suunnilleen meni, että vesikatto oli päällä. Kattohommien jälkeen sit olikin viimeistelyä, listojen laittoa, välilautoi. Kyllä nää Maisema Plussassakin päivän ottaa, kun laittaa silikoonit kunnolla ja listat paikalleen. Tän kokoisen hirsitalon pystytykseen, kun varaa sen 4 viikkoa aikaa, niin pitäisi tulla valmiiksi ja jäädä vielä muutama päivä ylimääräiseksi. Uusia haasteita kohti. Moro.